Tervetuloa tänne Timbrulta talon YouTube-kanavalle. Tänään me asennetaan paneeliin kattoa ja tietenkin ilman listoja. Kokeillaan nostaa siihen terassille, missä meillä oli aika semmonen puunipu. Seuraavaksi sitten avataan nämä meidän ET-lista paneeliniput ja kannetaan tonne sisään, että päästään asentaa kattoa. Ja itse asiassa tulee tää kattopaneeli tulee myöskin makuuhuoneen seiniin. Ainakin on hyvin pakattu. No Kalle, onko sä saanut vahat pintaan? Mulla on nyt tässä ihan hyvät mallit. Siinä meillä on kattopaneeli. Tää on kattopaneeli, se oli se valmiiksi käsitelty ET-listo ja valkovahattu 6. Ja sitten tässä on nyt tää haapa, mikä on puuvalmis, niin kuin orkkis. Sitä mitä on tossa seinällä. Joo, ja kun mä nyt niin kauheasti tykkään siitä jostain syystä, niin mä ajattelin, että mentäisiin tavallaan nyt niinku lähempänä sitä, tai niin lähelle sitä kuin mitä tässä niinku pääsee näillä vahatuotteilla. Ja kokeilin tommoista. Toi on aika, se vähän nyt taittaa ehkä liikaa mun mielestä sinne ehkä valkoiseen, tai se menee niinku liian lähelle että se on niinku selkeästi valkoinen, jopa vähän harmaan näköinen sitä orkkiksen kanssa. Tää on nyt mun mielestä aika hyvä, tää keskimmäinen. Niin, tää oli silkki ja koivu. Ja mikä se on sitten? Mä otin tän helmin mä ajattelin, että se voisi olla yksi vaihtoehto, mutta se on liian harmaa. Mä en halua tänne harmaa, mä haluan, että täällä on niinku luonnollisen puusävyjä. Ja mun mielestä näistä niinku selkeästi lähimpänä tätä ja myöskin sit sopii kivasti tämän kattopaneelin kanssa, niin se on toi keskimmäinen. Sittenhän meillä on tuossa alla toi vinyylilankku, mikä on tulossa lattiaa, niin mun mielestä se on niinku myöskin sopii niinku ton kanssa kivemmin kuin tää vaalea, ettei tule liian samaa sävyä. Tästä me päästään aika lähelle haavan niinku ominaissävyä, niin sillä voitaisiin mennä niinku tässä olohuoneen ja tuon ruokailutilan osalta noissa pystypaneeleissa. Joo. Toi näyttää muuten niinku mun mielestä kaikkein siistimmältä, mutta se ei taas se on liian valkoinen sitten. Niin. Joo, siis hyvän sävyinen se on, mutta tähän kohteeseen se on vähän liian sama kuin nyt sitten. No ainakin se tekee vähän mataman pinnan tosta. Niin. Kyllä, ja sitten se tosiaan suojaa sit kaikilta roiskeilta ja muilta, että se on vettä hylkivä ja tosiaan semmoinen niinku hyvä sit, koska tää on tosi arka tää haapa muuten, että jos ei siihen mitään vedä pintaa. Totta kai mä huomasin likaisille käsillä asentaa, niin siinä on heti jäljet. Joo, just näin. Niin sit pakko siihen jotain vetää, mutta tykkään niinku haavasta sinällään ihan puuvalmiina tuotteena niinku sävyltään, että se on tosi kiva tommonen vaalea. Mutta sitten just pienellä pintakäsittelyllä niin saadaan siihen uutta vähän suojaavaa pintaa ja kuitenkin pystytään säilyttämään se ominaissävy. Mennään tolla. Sä hommaat sitä meille vahaa tänne, niin me saadaan sitten laitettu se pintaan myöhemmin. Just näin me toimitaan. Loistavaa. Hyvä. Ennen kuin lähdetään paneloimaan kattoon, niin tärkeää ottaa huomioon, että meillä on katossa kaikki sähköt ensinnäkin kunnossa. Sähkäri ei ole jättänyt mitään ylläreitä. Ylläreillä mä meinaan tämän tyyppistä ratkaisua, että sähköt menis näin. Niin jos tämmöisiä siellä on, niin panelointi vähän niinku menee purkuun. Ja sen takia ne kannattaa varmistaa, että siellä on kaikki sähköt on kunnossa. Sen jälkeen toinen asia on, että mitottaa näiden valasimien paikat. Sähkäri on vetänyt tänne reunaan asti, mutta mä otan siitä vähän sisäänpäin, jotta me saadaan molemmille puolelle samalle etäisyydelle. Eli me otetaan 60 senttiä tuolta seinästä ne valasimet, niin tää väliaukko jää suurin piirtein 85. Valasimet on meillä semmosia spottimaisia, jotka osoittaa tälle alaspäin, niin ne ei hirveästi valase sitten tätä sänkyä, jos ne on täällä reunassa. Niin otetaan 60 senttiä seinästä ja tää sama juttu valmiiksi tuohon hollelle. Sitten Sakari saa sahata meille yhden semmoisen paneeli, jossa on päädystä otettu 60 senttiä ja siinä on keskellä reikä ja toisesta päädystä sama juttu, niin me saadaan sitten se aseteltua tuohon hyvin paikalleen. Mut joo, mulla on nyt sirkkelillä vedetty ensimmäinen palane, siitä on otettu ainoastaan toi urospontti pois, eli laitetaan tää urospontti puoli
kiinni tonne seinään. Normaalistihan näitä paneloidaan viimeistelynaulaimella, mutta siitä tulee rumasti naulat näkymään. Eli ohjeiden mukaan nämä pitäisi ampua tosta kohtaa kiinni. Eli ton aivan tyvestä, missä on toi viiste. Niin siitä kohtaa, koska se paneeli on tommonen, että alapuolella siinä on tavaraa. Mutta mä tuossa kokeilin, tein pienen testin, ammuin tommoseen laudanpalaseen kiinni, vedin tästä viimeistelynaulaimella 45 asteen kulmassa. Muutaman paneeli kokeilin repiä, sain revittyä käsin irti. Mut sitten kun ammuttiin tosta pontista nimenomaan tuolla meidän hakasnaulaimella, niin se kyllä lähti irti, mutta aivan palasina, eli se kesti paljon paremmin paikallaan. Eli sen takia me nyt käytetään hakasnaulainta tämän asennukseen, koska se pitää paremmin kiinni kuin se ohjeiden mukainen viimeistelynaulain kiinnitys. Ja mikäli ne viimeistelynaulat haluaa, mikäli asiakas välttämättä tulee sanomaan mulle, että hei, että mä haluan kaikki naulat tästä näkyviin, niin mä kyllä voin ampua läpitte. Ja sen takia mulla on täällä toistaiseksi merkattu nämä paikat, että mä otan siitä mitat ylös ja valokuvan siitä, niin pystyy sitten vaikka halutessaan lätkytellä koko katon läpi noita viimeistelynauloja, mutta aina kun on mahdollista, pyritään tehdä ilman listoja, ilman näkyviä kiinnityksiä, joten ei muuta kuin hommia. Rock and roll. Niin kuin huomaatte, aika tukevasti pysyy. Mä saatan paneelin väännetty tästä rikkivälistä. Tevit ihan koko painolla, kun sitä ei tarvitse minkään kiinnikkeä kestääkään tämmöisen 100-kiloisen kaveri hyppimistä. Aina kannattaa aloittaa katon paneloimisesta, mikäli se on vaan suinkin mahdollista esimerkiksi epäsuorien valojen kannalta. Niin nyt kun me saadaan katto vedettyä läpitte kaikki paneelit tuonne reunoille, niin meillä ei yhtään näitä reunoja tule jäämään näkyviin. Me voidaan tuosta vaikka ampua tai vai halutessaan vetää vaikka ruveilla tää läpi tuonne kattoon, niin kukaan ei tule ikinä näkemään, kun tähän seinään tulee paneeli tohon kohtaan. Tää on kaikkein helpoin keino tehdä niin sanotusti piilokiinnityksellä koko katto, että silloin sieltä ei näy noita kiinnikkeitä. Sakari, viittikö tehdä yhden tommosen valoille paikka? Tulee vielä pari paneelia ja sitten tulee valoille reikä. 60 senttiä päädystä ja vedä sitten keskelle paneelia aina se reikä. Joo, seuraavassa sitten valot. Tästä taas päästään käyttämään näitä, mitä ollaan useasti nyt monessakin paikkaa täällä kohteessa käytetty näitä elementtilappuja, niin sillä saa hyvin pöngättyä tonne vaneriin ja ton koolauksen väliin. Noin ikään. Ja sama toiselle puolelle vielä. Noin. Ja sen jälkeen pistetään rasia takas kiinni.
Enää ei oo jäljellä kuin loput. Seis! Väärinpäin! Eli se on hyvä sieltä. Otetaan tää nyt valmiiksi tässä väliin, kun Sakari virittelee sitten seuraava. Onko sieltä hyvä? Sanoko? Kokeile painaa sitä tiukaksi sitä rakoa. Vähän se meni. Mut eli se on siinä. Etäisyys hyvä. Onneksi pituudesta välillä vähän hyöitä. Nyt Sakari nosta toiseen sivuun. Sitten sä saat nyt molemmat nämä. Tai kaikki nämä 3 päätyy nyt kerralla ja sitten ne käännetään kerralla. Katsot vaan, että ne kaikki on kiinni ja suorassa. Sitten kun se nipu kääntää, niin äijällä on 3 vanelia. Se jos se lähtee hammastaan, niin sä vedät aina tästä näin sen millin siihen, että se pikku hammastus niinku ei ole niin paha, mutta jos sä lähdet avaamaan sitä kun tosta noin, niin sit se on paha. Ilman listoja loppujen lopuksi ei tää ole edes hankalaa, tää on vaan semmoista, että sun pitää huijata silmää joka käänteessä. Et jos sä teet virheen, niin sitä ei saa vaan silmällä havaita. Kyllä mä kaikki teidät katsojat haastan sieltä kokeilemaan listatonta panelointia, koska se, että mikäli teille epäonnistuu se, niin te voitte kaikille sanoa, että teidän kuuluukin laittaa listat alun perin. Että sitten ette menetä mitään, että te harjoittelette sitä, että tarkkaan naulausta ja piiloon kiinnitystä ja sun muuta vastaavaa, niin mä haasta, kokeilkaa. Jos se ei onnistu, niin aina voi vetää listat päälle. Vaan kato molempia samaan aikaan reikä, niin kuin kaikki muutkin on tehty. Joo, kunhan ne on samassa linjassa, koska nyt paneelista kaikki näkee sen, että se on. Niin ota siitä joku hukkapalanen, millä saat mitotettua sen noin päin, niin mä annan sulle näin päin siihen mitoon. 294,5. Ja sit näin päin katsotaan vaan se, että mihin me se halutaan, että saadaan se fiksua kohtaa se. Niin tuolta teräettä, ota pois. Tää on jees. Perfecto! Milli puolitoista tänne päin.
Vieläkin hyväksyt. Tämä katon panelointi on koko mökin haastavin panelointiosuus, koska molemmat päät tulee näkyviin, molemmat päät tehdään ilman listoja, kuten mä tuossa aikaisemmassa pätkässä jo sanonkin, että jos on vaan suinkin mahdollista ja rohkeutta löytyy, niin aina kannattaa yrittää tehdä ilman listoja. Ja sen jälkeen, mikäli se näyttää pahalta, niin sitten vaan laittaa listat. Mutta toi puoli meni meille ihan täydellisesti ja siellä puolella toinen päähän, sinne tulee keittiökaapit, kukaan ei enää mitään. Tässä kohtaa molemmat on nyt näkyvillä. Siinä ei monen millin heittoja saa olla. Muuten me joudutaan laittamaan listat, jota mä en halua. Tekee samalla tavalla, miten kaikki saunat rakennetaan ilman listoja, eli takaseinä, kattoo. Tekee sen oikeassa järjestyksessä vaan, niin silloin sä saat aina ne limitykset siten, että sulle ei tule näkyviin niitä saumoja tai päätyjä. Et mikäli sulla vaikka mitta heittää muutaman millin, niin kukaan ei tule ikinä näkemään sitä. Mutta kuten tossa nyt sen jälkeen kun saadaan tää tehtyä, mä haluaisin sitten hankalemman vaiheen tehdä tässä vaiheessa. Ja sit siirrytään toi loppuun sitten helppoa pässin lihaa, kun me saadaan kattoa tehtyä vaikka sen noin sentiheittoa, niin kukaan ei tule ikinä näkemään, kun ne saumat jää sinne sisälle. Tähän päähän noin 2,5 milliä rakoa ja tähän päähän 2,5 milliä rakoa. Me joudutaan jokainen paneeli mitottaa laserilla. Ja laserilla kun se on mitotettu, siitä otetaan aina 5 milliä pois siitä tiukasta mitasta, jotta me saadaan 2,5 milliä puolellensa. Ja sitten yksi vinkki tähän listattomaan paneelitukseen. Te ette voi katsoa sitä niin kuin näin läheltä. Teidän pitää astua se askel taaksepäin ja katsoa miltä se näyttää. Mikäli teillä tulee semmoista 1 millin pykälää paneeleiden kohdalla, laitatte vähän näin pykältämään. Te näette se kyllä, kun teillä on silmä siinä kiinni, mutta heti kun katsotte puolen metrin päästä tai metrin päästä, niin kukaan ei huomaa sitä. Ja sitten kun katsotaan aina isoa kokonaisuutta ja mihin sitä verrataan, jos teillä on palkki vinossa, niin teillä pitää myöskin olla se paneelitus siinä vinossa. Oliko tää nyt valmiina? Se on valmis, ei mulla kun laittaa kattoa vaan. Tämähän kertaalle jo käytettiin tuossa paikalla, mutta se oli semmonen milli, puolitoista liian pitkä, niin joutuu laittaa sahalla uusiksi. Mä veikkaan, sinne päin. Jep. Oisko siinä? Ihan inanen vielä tänne päin. Sitten ei muuta kuin samaa toistoa. Parikymmentä kertaa. Tää on tosi näppäräitä, koska tätä pituutta on nyt mulla on koolaus täällä ylhäällä, niin mä pystyn kädellä kokeilemaan, että se on siellä pontissaan, jotta siellä ei ole tossa kohtaa mitään rakoa. Niin tiedän, että se on varmasti hyvin ja menee suorassa, koska tässäkin me joudutaan tehdä vähän kompromisseja, katsoa sitten koko ajan, että tuonne päähän tulevassa viimeinen palanen pitää olla saman kokoinen. Koska vaikka kukaan ei välttämättä tästä ole laserkatsetta ja näe sitä, että onko se tismalleen samansuuntaisesti, jos se heittää vaikka sentin, niin yksikään sitä ei tule ikinä näkemään. Muuta sitten kuin se itse tekijä, ketä on kattonut sen laserilla. Mutta sen tulee näkemään, jos tuolla lopussa toisessa päässä on 2 sentin palanen ja toisessa 3 sentin, niin se on ihan hirveätä kuraa ja yritetään välttää semmoista. Siksi me aina välillä tarkkaillaan, että ton paneelin kohdalla mä mittasin tonne päähän, niin meillä oli toi oli 2 milliä heittoa tähän päähän verrattuna. Eli vielä ollaan ihan toleransseissa, mutta kunhan sitten välillä tässä tarkkaillaan, ettei se lähde liian isoksi hammasta. Onks hyvä? Joo. Se onnistuu porata tosta, kun tästä sitten vetää samaaikaisesti. Niin me saadaan porattua se nätisti. Mut millä sä tuijotat sen, kun siinä on se koolaus? Helposti. Ei mun tarvitse saada, kun tosta noin mä saan siitä sormilla kyllä se vedettyä. Niin joo, se ei oo ongelma. Aivan. Mutta tämä nyt pitää saada kans pois edestä. Se on noin. Se on turvallinen porata siitä. Noniin. Let's go!
Mä sanoisin, että se on siinä. Ei oo täällä. Puoli milliä pitää ottaa tänne. No sen verran mä suostun ottaa. Täältä mä en oikein enempää sitä lähtis ottaa. No sen mä pystyn allekirjoittamaan just. No. Hyvä homma, hyvä homma. Sitten samalla kun sä saat siihen seuraavaan, niin pitää vetää tonne noin. Joo, mä otan vaan uuden mitan, kun mä nyt menin sekasin tosta äsken. Eli nyt me katsottiin, että tossa on se reijä paikka ja me varmistettiin silloin piuhoja takana. Mä vedin tän tänne tiukaksi, voidaan kokeilla, se on hyvä. Nyt sen jälkeen kun me poraa tosta reijä, niin me vedän tän uudestaan tonne oikeaan paikkaan. Sitten sama ton kanssa. Noin. Pyörittelee sitä hyvin, niin se lähtee tosta kuppiporan terästäkin hyvin irti. Sitten vielä toi reikä ja sit pujotetaan johdot. Meinasin tehdä itselle jeku. Nää mä laitan aina vähän parempaa nippua, koska seuraava, joka tulee näihin koskemaan, noin ikään, niin se on sitten sähkömies. Ja nyt ne olisi vaan sitten itse kolisemassa tänne päähän ja nyt ne ei pääse niin helposti karkaamaan tonne sisälle päin. Tai mikäli ne karkaisi tuohon sisään, niin ne ei pääse hirveän pitkälle, vaikka tuolta rykiskin sitten kaapeli. Otatkohan joku pousingin? Laitas sitä tykkiä tänne. Tykkii! Tässä taas kun tehdään listattomasti tätä, niin pitää myöskin miettiä se, että mikäli johonkin päähän tulee heittoa, niin mihin me se tehdään. Toi on se, mikä kaikkein eniten on katseen kohteena, sit kävelee alitte, siinä on keittiö ympärillä, niin toi on se tärkein. Eli mikäli tossa on joku heitto, se näkyy. Mikäli täällä on heitto, niin sitä ei välttämättä näy. Mutta kuten huomaatte, ei siinäkään heittoja ole. Mulla joskus opetettiin, että amatöörin ja ammattilaisen työskentelyssä on yksi iso ero. Se on se, että ammattilainen osaa piilottaa omat virheensä, amatööri ei. Ja kaikkihan me tehdään virheitä, mutta te ette vaan löydä niitä tästä katosta. En mä sano, etteikö niitä tässä olisi, mutta niitä ei vaan kukaan muu näe kuin minä itse. Perfecto. Sahauksessa kaikkein tärkein on se, että antaa se sirkkeliterän tehdä työ. Vaikka olisi vähän huonompikin terä, niin antaa se terän pyörittää rauhassa ja vetää hitaasti. Muuten se repii saman tien, jos se terä ei kerkeä perässä. Niin hitaasti, rauhallisesti. Jos on tietenkin terävä toi sirkkeliterä, niin silloin voi vetää vähän vauhdikkaammin ja se ei niin helposti revi, mutta tässä on vedetty aika monta runkotolppaa ja kaikkea muutakin ja silti näin hyvää sahausjälkeä tulee. Miten ei ikinä saa sahata paneelia? No näytetään. Raivolla. Raivolla. Voimalla. Vähän tahtoo olla turha hyvässä kunnossa terä vieläkin, et se ei niin rososen näköinen. Verratkaa eroa. Toinen on vedetty rauhassa ja toinen on raivolla. Se on täynnä tommosia ja koko tää on karhea tää sahausalue. Nyt kun me ollaan säikäytetty teidät tuolla haastavammalla panelituksella ilman listoja tuossa niin sanotusti keittiön puolella, nyt näytetään se, että miten se katon panelitus ilman listoja voi olla helppoa. Eli nyt kun me päästään paneloimaan meidän katto ensin ja sen jälkeen vasta seinät, niin tässä mä kerron pienen jeku. Eli nytten kun tää tila on 4 metriä 13 senttiä leveä, niin meidän paneelit on noin 4 metriä 12, 4 metriä 12,5, eli ne on
puoli senttiä - sentin pienempiä mitä tää tila. Niin joko ne iskee täältä kiinni tai jättää sentin rao. Mut kuhan täällä rakopäädyssä ei oo yli 1,5 senttiä, kun sit meillä on ongelma. Eli nyt me sitten kun seinää paneloidaan, niin nää vaan paneloidaan tähän kiinni. Näin ikään. Ja hups keikkaa, ei tarvitse listoja käyttää katossa ollenkaan. Lattialla me joudutaan kuitenkin laittaa joka tapauksessa lista, koska tänne tulee kelluva lattiarakenne. Eli käytännössä se tarvitsee se ilmatilan liikkuu, niin siellä on pakko olla listat, jonka alla se liikkuu. Eli siitä me ei päästä millään tavalla ohi. Mutta nyt, kuten huomaatte, niin saadaan toi seinä ja katon välinen sauma ilman listoja. Ja ton katon paneloimisessa ei tarvitse olla edes tarpeen. Eli kunhan vaan se saadaan lyötyä sinne ponttiin asti hyvin kiinni, niin kaikki on hyvin. Tää on niinku helpoimmasta mahdollisesta päästä. Tää on hyvä esimerkki siitä, että tälleenhän esimerkiksi saunat tehdään. Kun se työjärjestys on oikee, niin silloin se menee niinku automaattisesti hyvin. Ja silloin kun me koolattiin tätä kattoa, niin mehän tiedettiin se, että mehän koolattiin tää 3 milli sisään. Niin nyt kun tätä kattoa niinku katsoo tästä, niin se näyttää tässä kohtaa nytten ihan kuin se hammastaisi niinku muutamilla milleillä. Mutta kun siihen lyödään enemmän paneelia, niin se, miten nyt sanois, optinen harha periaatteessa poistuu. Eihän se nyt optinen harha ole, mutta tää on tällä hetkellä ainut paikka, missä te pääsette katsoa sitä, että onko se vinossa vai ei. Mutta sitten kun siihen laittaa paneelia, niin sitten se häviää sinne se pieni ero. Se, että kannattaako näitä lähteä koolaamaan ihan millilleen, käyttää siihen hirveän määrä aikaa, ei välttämättä, koska se ei anna sitä hyötyä, mitä te toivotte. Tietenkin jos sinne kattoon tulee erilaisia kiskoja epäsuoria, jos tuohon laittaa vaikka kiskoja ja sitä kautta epäsuoria valoja, niin silloin se on vähän tärkeämpää, että se on niin kuin aivan kohdallaan. Ja nyt me oltiin vedetty valmiiksi reikiä tänne. Näissä katon lampuissa niin mä pyrin siihen, että mikäli pystyy vaikuttamaan näiden paikkoihin, niin aina, että se osuisi keskelle paneelia, kuten tässäkin, niin se helpottaa meidän työtä merkittävästi. Eli mikäli siitä ei pääse timpurit vaikuttamaan paikan päällä, niin sitten ne osuisi esimerkiksi näihin saumoihin, niin se heti niin ulkonäöllisesti ei ole niin nätti. Ja tietenkin älkää tehkö niin kuin me tehdään, että meillä on täällä lattia täynnä tavaraa, koska tää hankaloittaa. Että kattokaa, että teillä olisi vähän paremmin järjestelty se työmaa kuin meillä. Meillä kun täällä on jo kodikoneesta lähtien tavaraa sisällä ja tosissaan pihalla on pakkasta, niin meidän on pakko pitää tää kaikki tavara sisällä. Tää on nyt ahdasta, että heti kun päästään tuohon puoleen väliin, niin sit se helpottuu, kun saadaan kaikki tavarat tähän päähän. Ja sitten aina välissä kokeilee sen, tästäkin pääsee, kun meillä on hyvä koolaus, että ne on yhdessä ne paneelit siellä, niin silloin mennään suoraan linjaa eteenpäin. Ja myöskin se, että tää kannattaa aina painaa kädellä ylös, että mikäli siinä on nyt se on millin rako, niin nyt jos mä ammun tohon, niin toi halkee paljon helpommin. Mutta jos mä painan sitä kattoa vasten, niin silloin siitä tulee tiivis siitä liitoksesta. Niin se tulee pysymään siinä aivan satavarmasti. Paras pito tulee silloin, kun ammutte 45 asteen kulmassa se sinne, niin silloin se ei pääse tippumaan sieltä alaspäin. Mutta mikäli te ammutte se suurin piirtein pystyy, niin silloinhan se paljon helpommin tulee sieltä alaspäin. Mutta siinä on enemmän kitkaa, jos se ampuu vinoa, niin yritätte repiä sitä alaspäin, niin se menee ihan palaseksi. Purkaja, ketä tulevaisuudessa tekee sitten 50 vuoden päästä remontin, niin kiroo meidät kyllä täysin, koska noita niittejä on tosi epämiellyttävä irrottaa sieltä katosta, mutta toisaalta siinä vaiheessa kannattaa irrottaa koko koolaus. Pääsee helpommalla. Multa tuossa kysyttiin jonkin verran Instagramissa, että mitkä on salaisuudet siihen, että miten saa listattomasti paneloitua, mutta kyllä mä sanoin, että se on ehkä iso salaisuus on se, että on tarkka mitoitus
muutenkin tarkat työmenetelmät, sahaa tarkasti millilleen sitten tarvittaessa tuolla sirkkelillä just sen mittaiseksi mitä tarvitsee. Sekä lisäksi mikäli sulla on hyvä sirkkeli, hyvät naulaimet, se tekee sitä helpompaa. Se nyt onnistuu vaikka käsisahalla, mutta kyllä mä sanoin, että käsisahalla sahaaminen sitten vaatii jo tietyn taidon omaamista vähän enemmän kuin taas hyvä käsisirkkeli. Vielä tästä hakasnaulaimesta se, että kun tässä on tosi pieni kärki, tästä how bold, en osaa edelleenkään lausua sitä oikein. How bold. Ei taitu suomalaiseen suuhun, mutta kuitenkin tää kärki on niin pirun pieni, että se mahtuu tosi helposti sitten myös tämmöisiin paneeleihin, jota ei ole alun perin edes suunniteltu piilonaulattavaksi. Tai ei voinut olla hyvä. Miten tästä opimme? Älä juo Monsteri, joka on ollut varmaan 2 viikkoa tuossa lämpimässä ja täynnä saapuruja. Tiedätkö mitä, Sakari? No kerro. Älä liikuta yhtään mihin. Ai se oli siinä. Se on niinku just siinä. Kiitos kun jaksoitte katsoa video tänne loppuun asti. Me vielä viimeistellään tää katto ja ensi viikolla me tehdään sitten seiniä panelointiin. Ei muuta kuin hyvät viikonloput. Meillä on nyt laitettu ristiviivalaaseri kertomaan meille suoran linjan tähän seinään. Ja kuten näette, vanhat rakenteet ei ole ikinä suorassa. Kiitos, että menee nyt kokonaan. Kiitos.